Helsingin Vapaa-ajattelijan hallituksen jäsen, Järjenäinen-lehden päätoimittaja Susanna Niinimäki. Olen antanut itseni ymmärtää, että olet optimisti ja uskot, että uskonnot tulevat vähitellen katoamaan maailmasta. Mihin perustat tämän optimismisi? Sehän ei aina ole ihan helppoa. Että joskus vaatii aika paljon sitä optimismia, että jaksaa uskoa, mutta kyllähän se kehitys koko ajan siihen suuntaan on menossa. Ja väistämättä pakkohan sen on siihen lopulta sitten johtaa. Ja kyllä kansat tietää. Kyllä kansat. Kansakin ehkä joskus sitten tietää. Näetkö, että uskonnottomilla, erityisesti meillä vapaa-ajattelijoilla, olisi jotakin maailmankatsomuksellista korviketta tarjota näille, jotka kaipaavat jotain henkisyyttä elämäänsä? Niin, tää on just mun mielestä aika ikävä aika yleinenkin käsitys, että henkisyys jollakin lailla korreloisi hengellisyyden kanssa. Et sillähän varsinaisesti ei ole mitään tekemistä näillä asioilla keskenään. Että henkisyyttä onneksi on hyvin paljon uskonnollisuuden ulkopuolella ja varmasti me voidaan tuoda sitä yhä enemmän esille niin, että myöskin ne ihmiset, jotka ovat nämä termit ja asiat keskenään sekoittaneet, niin pääsevät jyvälle siitä todellisesta henkisyydestä. Valaistuvat.